Joo, me ollaan taas täällä Jetsun kanssa. Tai no, taas. Hiukan. No, mennäänkö me PvP vai? Ei, mä varmaan PvPtä. Pistääks tuon videon tänään jo? Joo, jos löytyy aikaa tai jos mä PvPtä, niin mä varmaan stoppaan uploadi. Mä viittiin lagit. Ei tarvit PvPtä. Sählät ajattaa. Joo, mä pistän vaikka MC PvP sählästä, että tee koorit päällä. Mut nyt ei lakaa hirveästi, nyt se on 50 fps. Tai no 30, sit se ajatus 60 oli äsken. Mä teen Terralli. sinne vähän purunaseen. Joo, mä menin tänne Terallyyn. Oi vitsi, ja toivottavasti mä en kuole blokkeihin. Joo, hieno. Tein nyt yks purunaseen tänne meidän base. Joo, mä näytän tämän Double Spafnerin. Joo, se on Make ja Vilkun tekemä. Kiitos Vilkulle ja Makelle. Joo. PHX, Vilku, Nake. Potion kone. Mä vähän näytän tätä samalla. Ups. Bisklikki purnaseen mulla. Ei se olekaan. Näin se on just hyvä. Mulla... Toi oli kyllä vähän isompi bisklikki. Minä ihan kivasti tätä Rottenflassia. Joo, siellä on yksi Larket Chestinen. Joo. Meillä ei oo vielä mitään hyvää snappiroa mennä. Ei oo. Paitsi Vilkulla ja Nakella on ihan hirveesti Vilkulle. Niillä on 8 protu IV. Joo. Go Skyp. Mennään Go Skyihin. Hui vitsi, mä tipun! Melkein. Uudestaan. Ja mihin mä settaan tämän THQn? Settaa tähän. Enchanttablen päälle. TZHQ. Joo. TZHQ. Nyt se on vähän turvallisempi, ettei tipu. Mistä sä otit hittiä? Tipuin tosta. Käs tälle. Mites teet? En tiedä itekään. Tää siihen on kuin järjetty aamusta. Joo, jollain mob-farmi. Kaipe tähän tulee joku minä kertaan uusi upgrade. Mun mielestä siltauks pikakseni oikeesti tehtäis. Tää voidaan tehdä joku chesti-alusta tai tämmönen. Mä tiedän, ja mä vaan otin Cobblestonen käteen ja rupesin pistämään blokkeja. Pitää pikki. Valkosuklaa, marja, jotain jäätelöä. Moi. Joo, mitä vitsiä? Miten se liittyisi tähän puheluun? Mennäänkö yksityispuheluun? Joo, hei, mä soitan sulle just. Noin. Poistatko se artsijoukkoon katteesta? Joo. Ne toi Elo Artsi, se on se. Miksi rupes spämmii puhelun? Mä tiedä. Ei mä tiedä. Nyt Cobblestonen jälkeen lähtee ultraamasta, koska kato. Sitten tehdään tähän keskelle, tehdään aina vähän väliin tämmöstä. Joo. Nyt loppu sammaloidut kivet, muita 4. Niitä voi tehdä mun mielestä. Ok, paitsi meidän pitää aineksesi. Niin, me tarvittais sitä ihmeen... mitä se on? Tää köynnöstä. Cobblestone. Just aloitin tässä, niin ei tiedä mitä ottaa. Tai mitä sais ottaa. Mä otin, mitäs minä ottaisin? No, sä saat ottaa sieltä periaatteessa kaikkea, mitä sä tarvii nyt tähän. Tähän tulee semmonen talo ja sit siihen tulee parveke. Tehdäänkö muuten oikeesti? Joo, tähän semmonen... On laskuparveke. Ok. Joo. Tää jakso on aiheena olisi MCP
PvP ja auringonlaskun parveke talo kakkasöhellys. Joo, ja sit aurinko laskeekin sittenkin suoraan toiseen suuntaan. No. En viitti kattoo missä ollaan FS tai Ojusimi. Sehän... Ottahan mitä tehdään varmaan ovikin. Kärpänen. Joku pitäis kypersviestiin. Mitä sä jotain Jonne Koble? Eiku hienosti. Kobleston päälle tälle. Miks mua spämmitään? Mä pistän älä häirittä. Miten sua spämmitä? No kaikki koittaa soittaa mulle. On trolloveissi. Riva trollolololo. Oh niin, nyt ne tekee MCPVS video kai. Jo niin, nyt tämmitään sitä, niin ei saa mitään aikaiseksi. Hyvä, ettei ollut just PvP, se ei ollut muistanut pistää häirit sit tilalle. Ei! Joko soittaa mulle? Ei. Joti fuck. Mulla on pari kertaa mennä käynyt niin, ettei oo ollut älä häiritse tilassa, kun mä olen PvP-tänyt, niin... Eikä mun se mikrofoni tai se hakkaa Jonne ripulle juttu suhisee hirveästi. Ei nyt tällä hetkellä yhtään. Ok. Jos teit tää pitää tehdä kaksoisopittais pösylletyn. Lag. Symmetristä pitää olla. Onks meillä puuta, Roope? Jep. Mä hain just sitä, hui vitsi, melkein tippus. Ei, eikö se siitä tuu parveke? Siis tehdään taloja yläkertaan niinku parveke. Aha. Fail. Ei vitsi, tästä ei ylety vielä. Eikö meillä Saanko mä vetää itsarin täältä? meillä on kvartsiblokkeja, siitä tulisi aika hieno kyllä. Onko meillä niitä tarpeeksi? Stäkki. No ei riitä mihinkään. Ainakin 3 kiitos. Pilareita. No niin, meillä on kvartsipilareita stäkki. Mä pistän Miten se Teamfire pistettiin? Mikä? Teamfire on. Sun ei tarvitse pistää. Minkä takia? No miksi sun tarvitsi pistää? Mä voisin vähän lyödä sua vaan. En alas täältä. Onks tässä sama bugi, että sä voit satuttaa? Joo, tässä on tää! Sä voit satuttaa vaikka Spafnilla toista näillä. OP! Niin, voi pistata toista Timopolista. Ai Sharp V-2. Mitäs tässä? Jee, meillä on lumipalloja lisää. Tää lumisota-areena. Oisko sulla täällä puu? Ei. Niin me joudutaan jatkaa kvartsilla. No joo. On täällä 1 junglewood. Täällä on 2 junglewoodia. Täällä on 1 oakwoodi. Rikats PvP. Nyt sä et muuten saa tiputtaa nää tästä. Ei olekaan lumipalloja. Hyvä. No how? This is verdant. No niin, nyt meillä on. Onks Teamfire? Ei ole. Se on miniparveke. No niin, se on upea. Tosi upea. Saanko mä hypätä alas? Mä pistän kaikki kamatsesti. Joo, tää on meidän Suicide-paikka. jump-paikka tai suicide-paikka. Jos tää osuu maahan, niin tää on suicide-paikka. Jos tää osuu tohon Veteen. veteen, niin tää on meidän jump-paikka. Mä tipun suoraan alaspäin. Paa! Veteen! Ai suoraan alaspäin. Joo.